Tämän vuoksi suomalaiset miessiistäjät ovat joutuneet turvautumaan jopa laittomiin keinoihin päästäkseen edes starttiin. Olisikin kohtuullista, että Isometsän kilpailukielto kumottaisiin. Ja suomalaiset naissiistäjät asetettaisiin kilpailukieltoon. Naishiihtäjät voisivat korvata röyhkeitensä niin kuin minä tein, lopettamalla kilpauran ja alkamalla äidiksi. Sitten pitää jäädä kotiin eikä tehdä niin kuin Marja-Liisa voittaa vielä synnytyksen jälkeenkin. Se on maksiminöyrytys miehelle. Hallinnon läpinäkyvyys ei toteudu EU:ssa kuin hississä. Niin totta kuin olen Jakobin poikien isän nimi. Saksan ulkoministeri Joschka Fischer saattaa saada syytteen siitä, ettei muista, keitä hänellä kävi yökylässä 70-luvulla Frankfurtissa. Syyttäjä väittää, että Fischerin kämpän siskon pelissä on mahdollisesti kuorsannut terroristi. Pirkko Harrison, miten yöpymiset pitäisi hoitaa niin, ettei tule jälkipuheita? Niin minä pystyn kyllä koska tahansa kertomaan, että kuka yöpyi vierashuoneessamme 70-luvulla Isossa-Britanniassa? Meillä oli tapana miesvainajani kanssa pitää vieraskirjaa sekä omaa kirjanpitoa yöpyjistä sekä siitä, missä merkeissä yöpyminen oli sujunut. Esimerkiksi syyskuussa, mikäs vuosi se olikaan, tarkistan täältä miesvaineen kanssa yhteisestä vieraskirjastamme, aivan syyskuussa 76, pyrki prinssi Charles meille yökylään ystävänsä jonkun Osama Bin Ladenin kanssa. No, prinssi Charles sai jäädä, koska hänellä oli omat petivaatteet mukanaan, mutta tätä Bin Ladeniahan en päästänyt edes eteeseen saakka. On merkillistä, että niinkin jämptissä maassa kuin Saksa yöpymisliberalismi riistäytyi käsistä. Asuttiin vallatuissa taloissa, eikä tuntemattomilta yöpyiltä edes kysytty, keitä he ovat, mitä he tekevät ja onko heillä kasseissaan kenties pommi. Minäkin muistan, miten minä kerran Kuohuvalla 70-luvulla olin opiskelukaverin luona yötä, koska viimeinen bussi oli jo mennyt. Minulla ei tietenkään ollut hammasharjaa mukana ja joudun harjaamaan hampani etusormat. Tuo dinosaurus on melkein yhtä iso kuin meidän Paavo ja ilmekin on aika samanlainen. Eloisammin tuon olion pää liikkuu kuin meidän Paavolla, mutta se ääntelee samalla tavalla kuin Paavo. Herkkinä hetkinään. Kiva, että tänne tulee intialaisia. Ne tekee älyttömän hyvää ruokaa, vaikka mun masu ei kestä kauhean tulista karria. Mä oon perinyt tän vatsahappoherkkyyden mun isän puoleiselta isotädiltä. Sen maha ei kestä kuin kaikkein miedoin sinappii. Siinä vihreäs putkilossa, se missä on se linnankuva. On se ikävää, kassikulta, että et pääsit muiden kassien kanssa hiihtolomalle, mutta kun ei sinua uskalla laittaa yksin junaa. Siellä liikkuu loma-aikana kaikenlaisia kasseja ja pusseja ja suksipussit, ne on pahimpia. Kaunis perinne nimeltä pohjoismainen yhteistyö koki äkkikuolemansa Lahden maailmanmestaruuskisoissa, kun norjalaiset ja ruotsalaiset riemastuivat Jari Isometsän itsehoitokokeilusta. Nyt he ovat sitä mieltä, että kaikki suomalaiset hiihtäjät valmistautuvat kisoihin lähinnä piikittämällä itseään kaikilla, minkä vaan saa injektioruiskuun tungettua. Iltalypsyn ulkomaankirjeenvaihtaja Jaana Alaknaapi. Miten tämä doping-skandaalin aiheuttama peittelemätön vahingonilo näkyy Tukholman katukuvassa? Täällä ei todellakaan nyt ole helppoa olla suomalainen. Kaikki vähänkin suomen sukuisten näköiset pysäytetään kadulla ja heille tehdään ruumiintarkastus ja pikatesti. Aamulla kun kävin ostamassa lehdet, jouduin antamaan 2 virtsanäytettä korttelipoliisille. Onneksi ymmärsin liimata Erikssonin kuoret kännykkäni päälle, ettei koko ajan käydä käsiksi. No missä tämä patoutuneen kaunan purskahdus oikein kertoo? Eihän se voi pelkästään yhdestä hemohesiin orjasta johtua. Jo 30-vuotisesta sodasta vuosilta 1618-48 ruotsalaisten hampaankoloon jäi se, että suomalaiset olivat raaempia, kovaäänisempiä ja pelottavampia. Suomalaiset sotilaat jäivät eurooppalaisten mieliin lähtemättömästi ja lapsiakin peloteltiin, että jos et nyt syö, niin suomalaiset tulee ja hakkaa päälle.
Noista ajoista on jo jokunen vuosi vierähtänyt, eikö ruotsalaisten olisi jo kuulunut leppyä? Totta kai, mutta nyt on kaivettu esiin jo talvisotakin ja väitetään, että siellä ei yksikään suomalainen mies hiihtänyt selvinpäin. Mm. Kiitos, Jaana. Ai kauheeta tätä mun elämää. Kulttuuriministerinä mun täytyy kitata pullotolkulla champagnea ja urheiluministerinä mun pitää tuomita kaikki dopingit. Vaikka ei champagnea ainakaan mun suorituskykyä paranna. YK:n yleiskokouksen puheenjohtaja Harri Holkeri on lähettänyt valtiovarainministeri Sauli Niinistölle kirjeen, jossa Holkeri vaatii, että Suomi nostaa kehitysapussa vihdoinkin sivistysvaltiolle kuuluvalle 0,7% tasolle. Niinistö on järkyttynyt kokoomuksen entisen puheenjohtajan Harri Holkerin kerjuukirjeestä. Niinistön mielestä nykykokoomuksen imagoon ei kuulu köyhien auttaminen. Niinistö sanoo, että Holkeri on ilmiselvästi mennyt sekaisin hömppähumanismin linnakkeessa YK:ssa. Ja kehottaa meliheliä välittömästi hakemaan höpsähtäneen Holkerin kotiin. Euroopan unionissa ollaan kerrankin ajoissa liikkeellä. Tuota pikaa pitäisi valmistua vuoden 2004 hallitusten välisen konferenssien esityslista. Esityslista lyödään lukkoon jo tänä vuonna Belgiassa. Iltalypsyn erikoistoimittaja Aimo Surakka, eikö olekin hienoa, että ajankohtaiset asiat, joista aiotaan puhua 3 vuoden kuluttua, päätetään jo nyt? No ei ole. Luonnonmullistukset ovat voineet pyyhkäistä eteläisen Euroopan pois ja Venäjä voi olla jälleen sosialistinen valtio. Ainoa varma asia on, että RKP on Suomen hallituksessa. Täällä Aimo Surakka, muuttuva Eurooppa. Mie taian ehdottaa Itävallan presidentille, että lyvään hynttyyt yhteen ja tehdään Itävalta-Suomi-keisarikunta. Mius tulis keisarina Sissi toinen vaatimaton ja Topis tulis vaan Töpchen mit umlaut. Ja Iltalypsyssä vielä uutta naapuriystävyyttä. Suomi maksaa venäläisten aurinkomatkat. Maailman 8. ihme. Persaukinen pyhimys on suomalainen. Kulurohkea kapitalisti Hakaniemessä. Miljoonat seisovat takanani. Schengenin sopimus astuu voimaan maaliskuun lopulla. Sopimus takaa EU-kansalaisille vapaan matkustelun Euroopassa. Ne onnekkaat venäläiset, jotka ovat hankkineet Suomesta pitkän viisumin, saavat nauttia samasta matkustusvapaudesta syksyyn asti. Jos nämä velivenäläiset saavat päänsä matkustaa vaikkapa Etelä-Eurooppaan ja törttöilevät siellä tavalla tai toisella niin, että ruplat loppuu. Niin, ei mitään hätää. Suomalaiset ovat sitoutuneet maksamaan itänaapurimme matkakulut takaisin äiti Venäjän helmoihin. Piotr, piikki on auki syyskuuhun asti. Okei, osaa täällä muutkin salailla. Mä sovin itseni kanssa tuolla nurkan takana peruspäivärahan korotuksista. Et sitten Suvi ainakin ero kenellekään. Kokeili miltä tuntuu olla kyykkyköyhä. No, se tuntui ihan kivalta. Mut en minä silti ala köyhäksi. Mulla on liikaa rahaa. Jep jep. Keskustan virkaa tekevä puheenjohtaja Anneli Jäätteenmäki vetäytyy puheenjohtajuudesta heti elokuussa, kun Esko Aho palaa Suomeen. Jäätteenmäki aikoo lähteä 2 viikon lomalle nollaamaan kaksionsa Lapualle. Hyvää matkaa, Anneli. Mutta oletko miettinyt paitsi matkakohteen mielekkyyttä, myös sitä, että keskustan kenttäväki haluaisi sinun jatkavan puolueen puheenjohtajana? Vai mitä, Diana? Totta kai me halutaan, että Anneli jatkaa, koska siitä lähtee hyvät vipat tänne kentälle. Mä en väitä, että näillä 2 seuraavalla asialla olisi mitään tekemistä keskenään. Piukemminkin päinvastoin. Mutta Esko Ahon ilmestyminen Lahden MM-kisojen yleisöksi ja Jari Isometsän kärähtäminen sattuivat ikävällä tavalla samanaikaisesti. Mä ennustan, että tätä yhteensattumaa tullaan törkeällä tavalla käyttämään keskustapuoluetta vastaan, eikä tällaisia aseita saisi antaa vastustajien käsiin. Mä vetoan nyt sinuun, Anneli, meidän keskustanaisten ja valistuneen keskustamiehen nimissä, että mikäli kepu haluaa saada korkeintaan 175 hemoglobiinisen veret seisauttavan vaalivoiton, niin sinä et saa väistyä. Missähän se Sauli viipyy? Minäkin muistan nämä ajat, kun myöhästyi kokouksesta.
Nykyään olen paikalla. Jo puoli tuntia etuajassa. Jep, jep. Kyllä, ei tässä ajamisessa mitään sen vaikeampaa olla sen, kun kääntää rattia vuorotelle oikealle ja vasemmalle ja sitten takaisin oikealle ja sitten vasemmalle ja ei muuta kuin taas oikealle. Pitää vaan muistaa, kumpi on kumpi. No väärin meni. Seuraavan kesän pitäisi kehittää parempi muistisääntö. Nyt oli peukalot vaihtaneet yön aikana puolia ja... Informaatioteknologian pyhimyksenä tunnettu Linus Torvalds aikoo irtisanoa neljänneksen työntekijöistään. Linus, tuo edesmenneen äiti Teresan esikuva, on pyyteettömästi ja ilmaiseksi antanut kehittämänsä Linux-käyttöjärjestelmän kaikkien halukkaiden käyttöön. Asiantuntijat pitävät Linuxin ilmestymistä keskuuteemme Jeesuksen toisena tulemisena, eli Messiaan päivitettynä versiona. Samat asiantuntijat vertaavat Linuxin tekemiä irtisanomisia siihen, että Jeesus olisi erottanut joka neljännen opetuslapsensa. Tai palauttanut henkiin herättämänsä Lasaruksen takaisin hautaan. Voutilaisen Petti tässä, terve. Kun sinä, Nalle, olet menossa sinne SAK:hon nuoleskelemaan duunareita, niin muista, että aloitus on kaikkein tärkein. Et kysy heti, että miltäs tuntuu olla köyhä. Etkä vastaavasti kehu, miten mukavata olla rikas. Näillä ohjeilla pitäisi kyllä pärjätä. Heippa. Saksalaiset ovat arvostelleet kovin sanoin suomalaisten organisointikykyä Lahden MM-kisoissa. Hyppyrimäet ovat liian tuulisissa paikoissa, ladut likaisia ja vessoja maastossa liian vähän. Peti Perä Kartio, onko näissä Sakemannien syytöksissä mitään perää? No mitä tulee tähän Andreas Goldbergerin käyttöön koehyppäjänä, niin mä muistuttaisin, että eikö saksalaisilla itsellään ole melkoisen vankka kokemus ihmiskokeista? Ja niistä likaisista laduista sen verran, että en tiedä sitten saksalaisesta ruokakulttuurista, mutta meilläpä syödään lautaselta eikä ladulta. Ja tää niin sanottu kisavessattomuus on ihan höpö puhetta. Suomen luontohan on yksi iso käymälä, ja jos se kelpaa suomalaiselle teollisuudelle, niin se saa kelvata myös saksalaiselle kisaturistille. Nämä saksalaiset haluaisi enemmän yhteislähtöjä ja ampumahiihtoa. No ja vol, yhdistetään ne. Kaverit lähtee singot kainalossa maastoon ja voittaja on se, ketä tulee ensimmäisenä maaliin ja on ampunut eniten muita hiihtäjiä. Minun irisoo tää yleinen levottomuus. Vuosukainen lyö nuijaa pöytää, kun helppo Heikki. Kamera heilu, eikä minun ajatukset pysy koossa. Hajallahan ne on ollut ennenkin, mutta nyt ne on ihan levällä. Mitäs siitä, että Putinilla on musta vyö judossa? Minä olen saavuttanut jäähmäyden korkeimman asteen. Olen SDP:n puheenjohtaja. Kultaisella 70-luvulla Lipponen olisi ajettu ulos Neuvostoliiton kommunistisen puolueen keskuskomiteasta liiallisen säpisemisen vuoksi. Mutta on se hyvä, että joku pitää yllä poliittisen jähmeyden perinnettä. Kyllä mä muistan, miten Brezhnev kerran seisoi punaisella torilla 4 tuntia ilman, että poskilihaskaan olisi värähtänyt. Mutta sydän löi tasaisen tappavasti. No joo, tästäkin huolimatta hyvää illan jatkoa. Oi, hyvä. Kyllä siinä oli jotain semmoista. Ei tullut. Niin miellyttämässä pillerin huumassa siellä. Jämä! Siis kuka tässä on? Minä. Sinä? Mutta onko nämä paperia vai ei? Ei, kun ne on poronluuposlinja. Joten pintaan on sitten tuotu kuvia serigrafioilla. Ensi sunnuntaina kakenpesulassa selviää tämän työn salaisuudet vähän tarkemmin. Kello 20. 10 vuotta sitten Baltian maita yhdisti unelma vapaudesta ja itsenäisyydestä. Entä nykyään? Muun muassa tästä keskustellaan huomenna sunnuntaina kello 21.15 alkavassa ohjelmassa Via Baltica. Kotimaan uutisotsikot ovat tutkittavana nyt alkavassa uutisvuodossa.
iltaa ja tervetuloa seuraamaan ohjelmaa, jonka kaikki kilpailijat joutuvat runsaan puolen tunnin kuluttua dopingtesteihin. Niitä odotellessa viikon uutisiin. Kasvihuoneilmiön voimistuessa säät vaihtelevat tavallista enemmän. Helsingin keskustassa saatiin eilen paikallisia lumikuuroja. Postipalveluiden supistamistoimenpiteet ovat pakottaneet syrjäseutujen asukkaat kehittämään vaihtoehtoisia keinoja kirjeiden lähettämiseen. Hullulehmän taudin oireet pahenevat. Rovaniemen Sauli Niinistön, Jari Tervon, Tanja Karpelana on kirjailijanäyttelijä Eppu Nuotio. Tervetuloa. Kiitos. Ja Karjaan Tanja Karpelan, Tommi Tabermanin, Sauli Niinistönä on europarlamentaarikko Esko Seppänen. Tervetuloa. Sitten ladulle. Me kysymme, mitä viikon tapahtumia on kätkettyinä seuraaviin kuvakollaaseihin. Ensimmäinen menee Järille ja Epulle. Jaha, tässä on kuuluisa Alppimaja. Joo. Siellä sisällä voidellaan näköjään yhtä Alppitorvea. Siinä joukko ruotsalaisia lehtimiehiä. Olette oikealla jäljellä. Joo, tässähän pitkään on ollut sellainen ongelma, että suomalaisilla hiihtäjillä on synnynnäisesti korkeat pissa-arvot päässä. Sitähän varten saisi erityislupia kansainväliseltä hiihtoliitolta, mutta niitä nyt ei ole huomattu hakea. Tässä menneellä viikolla tästä sitten syntyi hieman ongelmia, kun... Pientä hässäkkää siis. Pientä hässäkkää, kun Jari Isometsä tuli käyttäneeksi jotain, jota ei olisi saanut käyttää. Jos uutismaailmaa seuraa, niin ei niin pientäkään. Niin. Siitä sitten Ruotsin lehdet ovat saaneet taas hyvän syyn haukkua suomalaisia syyttä. Suomen syöttömyyden todisteeksi ja vakuudeksi on esitetty sellaisia nimiä kuin Eero Mäntyranta, Aki Karvonen, Pentti Teurasjä. No niin. No kuitenkin luultavasti joku venäläinen tai ruotsalainen talonmies on pistänyt meidän Jari. Ja huomatkaa, että me siis vastasimme, emmekä toimineet niin kuin hiihtoliittoon, että olisimme sanoneet, että emme tiedä. Jari, josta tulee ajatellaan, voi olla, että tuo kuva esitti sitä samaa hotellia, jossa Remu yöpyi, jos Jari on käynyt siellä nukkumassa. Se on mahdollista. Mutta tässä viitattiin siis hiihtäjä Jari Isometsän dopingkäryyn, eli luvattomaan plasmavolyymin laajentaja Hemohesin käyttöön, joka johti sitten koko Suomen hiihtomaajoukkueen testaamiseen. Isometsä sanoi, ettei tiennyt Hemohesin olevan kiellettyä, ja siksi hän antoi tuntemattomaksi jääneen ulkomaalaisen lääkärin tiputtaa ainetta itsensä salassa valmentajaltaan Suomen hiihtoliitolta ja sen lääkäreiltä. Uutisuudessa meidän tiedon mukaan skandaali johtuikin yksinomaan väärinymmärryksestä. Isometsä oli sanonut puhelimessa ulkomaalaisen lääkärille very good. Tämä oli ymmärtänyt kommentin tilaukseksi good, very, ja vastasi very well. Koska veri on velliä sakeampaa, puuttui asiaan myös Jari Isometsän vaimo Johanna, joka huusi taustalta Jarin olevan nyt kotona ja käheänä eli hem ohees. Ruotsia taitamaton lääkäri piti tätä hemohestilauksena. Loppuunkin suomalaisen hiihdon historiaa. Ja seuraava menee Tommille Eskolle. Siinä suomalaismissio on lähtenyt Lanzarotelle, jossa Italian poika kokeilee, onko kyse luomutavarasta vai keinotekoisesta. Onko lämpö päällä? Tässähän on luultavasti tällainen rakkauspoliittinen uutinen. Mistä se kaiken yhdistymisuutinen, onko tämä poliittinen uutinen vai onko tämä henkilökohtainen uutinen? Minusta tässä oli kysymys. Riippuu mistä roikkuu, kuten sanotaan. Minusta kysymyksessä oli selvä esileikki. Ja esileikin hyvänen aika. Mutta siis hetkinen, poliittinen vai henkilökohtainen? Niin. No juuri, olen tähän vakavaan kysymykseen tulossa, nimittäin esileikin tarkoituksena on ainakin toisella osapuolella esileikin tarkoituksena on aina yhdyntä. Mm-hmm. Ja nyt, jos menemme politiikkaan, niin... Suositteletko sitä? Politiikkaa vai yhdyntää? Tietyissä oloissa. Mutta jos menemme politiikkaan, niin arvioisin, että tässä on nyt kysymyksessä joko
kokoomuksen ja keskustan yhdyntä poliittiseksi samaksi puolueeksi, tai sitten nämä puolueet hakevat hallitusyhteyttä tulevassa porvarihallituksessa, eli tämä voi olla myöskin yhdyntää siinä merkityksessä, tai sitten kysymyksessä on ihan näiden poliitikkojen henkilökohtainen asia. Tai sitten voidaan lähteä niin pitkälle, että henkilökohtainen ja poliittinen on aina yhtä, niin kuin erään teorian mukaan. Silloin jokainen yhdyntä on poliittinen teko. No sanon sen sanava kuin monta kertaa. Pitää olla tässä nimiasussa tarkka siinä, että on kyseessä selkeä, kun ne yhdentyvät. Yhtyvät, anteeksi. Suuri porvaripuolue vai suurporvaripuolue? Siinä on tietty ero kuitenkin. Vai no, mitä? Esko, sinähän olet tämän alan...